No moi ihmiset! Jälleen survisarjan parissa. Oikeasti niin kivaa päästä taas kuvaamaan tätä. Siis mä oon ollut ihan hirveen innoissa. Ja tosi kiva, että te tykkäsitte tosta viime jaksosta. Ja... Ai että! Siis mä vaan rakastan tätä sarjaa. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta niin kun, tää on aivan ihana. Mihinkäs me jäätiin viimeksi? Niin joo. Ai! Rouva kenraalimajuri, anteeksi, että häiritsen, mutta tuo pormestari Tani odottaa teitä katapulttien luona. Katapulttien? Siis, mitäs ihmettä? Ai niin joo! Niin, olemme saaneet katapulttien rakennuksen hyvään vauhtiin. Kiitos jälleen kerran avustanne puuvarastojen varastojemme täydentämisessä. Siis joo, mä olin jo unohtanut, että tänään rakentin niitä katapultteja niillä puilla, mitä mä olin niin kun, hankkinut tänne. Oi että... Keskustelimme juuri ennen saapumistanne viime aikoina tapahtuneista tihutöistä. Vaikuttaa siltä, että joku yrittää sabotoida sotasuunnitelmiamme. Mitä ihmettä? Tihutöitä? Mitä täällä on tapahtunut sitten? Onpas kummallista. Kalustuamme on rikkoutunut mystisesti, tarvikkeitamme on kadonnut ja tärkeiden asiakirjojen päälle on kaadettu jotain ruskeaa nestettä. Tämähän nyt on huolestuttavaa. Onko täällä niinku joku yrittää sabotoida? Konsta! Minun on ehkä tunnustettava. Join aamukahviani omenapiirakan kanssa ja läikytin hieman sitä sen dokumentin päälle. Konsta, mitä sä nyt oot mennyt tekemään? Huoh, antakaa minun kaikki kestää. Konsta, onko sä niinku tehnyt nämä muutkin tihotyöt? Onko sä niinku... mennyt sotkemaan täällä jotain juttuja ja mitä tuhonnut asioita ja rikkonut juttuja. Säkö täällä oot tehnyt asioita? En ymmärrä. Vai Jorma? Ei, tuo oli ainut asia, minkä olen tehnyt. Vai niin? Minkä tunnustan? Konsta? Mua nyt epäilyttää tää. Onko se taas... käskenyt jotain hakemaan sulle asioita, että sä voit antaa siihen omenoita tai jotain vastaavaa. Tai kun sulle pitää tuoda omenoita, niin päinhän se onkin. Että sä nyt oo mennyt palkkaamaan ketään niin kuin tuhaamaan asioita, että maksat sille omenoita. En tietenkään, miksi olisin. No, ei susta ikinä tiedä, sä vaan tykkäät niistä omenoista niin hirveästi, niin sä oot vähän epäilyttävä. En vaarantaisi omenavarastojen. No joo, totta. Jos sä joutuisit vankilaan, niin sä mä en tiedä, että antaaks nää täällä niinku, vankiloissa omenapiirakoita sulle. En tiedä. Toivotonta. No on ihan samaa mieltä, joo kyllä. Ei vitsi. No, joka tapauksessa uskon, että joukkoihimme on soluttautunut vakoja. Meidän täytyy olla varovaisia. Pidetään silmät ja korvat auki. Ilmoittakaa minulle mahdollisista johtolangoista. Okei. Okay. Täytyy kyllä tarkkailla asioita. No mutta hei, missä ne katapultit on, jos mä menen käymään siellä Tanen luona? Ja ei, en usko, että se on Konsta. Pidän häntä jo valmiiksi silmällä. Okei, no joo. Ehkä Konstasta ei olisi kyllä semmoiseen puuhaa. Pääsette helpoimmin katapulttien luokse menemällä tämän rakennuksen yläkerrasta lähtevälle sillalle, jolloin näette suuren rakennusnosturin katapulttien luona. Okei. No, ehkä mä menen käymään siellä nyt sitten. Mitä ihmettä Tane haluaa nyt tällä kertaa? No, täällä onkin ovi auki sopivasti. Rakennusnosturi. Tuolla on toi paloauto. Setä Sam on saanut purettua tuo jononsa. Hei, tuolla on jotain uutta. Toi jotain punaista. Toi taitaa olla se nosturi. Mä menen sinne. Nyt on kyllä jännää. Katapultit valmistuu ja selkeästi aletaan olla valmiina hyökkäämään linnanlardangaan. Mitäs tuonne pääsee? Pitää vähän miettiä. Täältä kautta ehkä. Ehkä. Joo. Oo! Hei Tane! Täällähän näyttää hyvältä. Siis, mitä ihmettä? Nosturi on tuossa ja katapultteja. Siinähän sinä olet. Tässä mä oon, kyllä.
Mitä täällä niin kuin oikein tapahtuu? No siis selkeästi rakennatte katapultteja, mutta... Olenkin jo odottanut sinua. Katsohan, katapultit ovat kohta valmiita. Uskotko, että näillä pääsee Linna Lardangan muurien lävitse? No mä oon aika huono tietämään niin kuin katapulttiasioista, mutta kyllä nämä aika hienoilta näyttää ainakin. Nämä näyttääkö vähän enemmän joltain hevosilta kuin katapulteilta. Tuossa on korvat noilla ja... Ei kun kirahveilta. Kirahvikatapultteja. Mutta ehkä nämä toimii, luultavasti. Mutta sulla oli jotain asiaa mulle. Vai pitikö mun tulla vaan katsoa näitä katapultteja? En tiedä. Ehkä. Niin, olen huolissani Ellusta. Häntä ei ole vieläkään näkynyt. No mitäs ihmettä? Eihän tämmönen nyt käy, että Ellu on vaan hukassa, koska just ihan me saatiin se pelastettua. Onko se käynyt sen luona tai onko se mitään vihjeitä, että missä se voisi olla? En tiedä kyllä. En ole ehtinyt käydä siellä, niin sua on kiire tietysti näiden sotavalmistelujen kanssa. Voisitko olla niin ystävällinen, että kävisit katsomassa, onko hän kotonaan? No, joo. Kyllä, mä oikeastaan voisin. Ihan, on siinä hirveän pitkä matka kyllä, mutta... Joo, kiitos. Arvostan sitä todella paljon. Nyt minun täytyy jatkaa töitäni. No, selvä. Hyvää työtä, Simo. Pyörät kiiltävät kauniisti. Siellä on joku siivooja ilmeisesti tomuttelemassa katapultin pyöriä. No justiin rakennettu. Minkä takia niitä tarvii siivota nyt? En tiedä kyllä. Mitäs reittiä mä pääsin kätevimmin Ellun luokse? Siellä on se tunneli, mitä pitkin pitää mennä. Sitä niin kauan, kun mä oon liikkunut täällä päin tätä Kolovuoren kylää, niin alkaa unohtaa, miten nämä reitit menee. Tosta menee joku polku. Kävelläs täältä. Oliko mulla ruokaa mukana täällä? Näköjään äkkiä nälkä. Oho, anteeksi. Mun pitää vaan varoa, sen Pirkitan kauppahan oli jossain täällä päin. Se on varmaan vieläkin vihanen mulle, kun mä en maksanut silloin. Katarina ja sisko. Okei. Okay. Hiivitään tänne päin. Joo. Hei, mä juoksen jostain syystä. Pitää tarkistaa, onko mua mun kontrollit kunnossa. Sprintti ei ole oikeassa napissa. Mites nyt näin on päässyt käymään? Noniin. Joo, tuolla on Pirkitan kauppa. Kokeillaan, päästäänkö me tästä hiipimään se ohi. Ei, kyllä mun pitää mennä tuota tietä pitkin. Tää on kyllä vähän pelottavaa, toivottavasti se ei ole kotona. No tossa ainakin joku seisoo sen ovella, että... Ei kun näillä on vaan keskustelu täällä. Joo, ei näy Pirkittaa. Joku se kävelee sen puutarhassa, mutta ei anneta sen haitata. Onneksi ei huomannut mua. Se on kyllä jännä tyyppi. Mä ainakaan niin kun, koskaan tavannut ton kaltaista ihmistä, joka vaan... tyrkyttää ostamaan asioita. Okei, noita metsää kohti. Vielä muistan suurin piirtein, että miten tää toimii. Tänne päin. Mitäs teille kuuluu, ihmiset? Ai niin, täällä on ei, Irman patsas. Ja... Mulla on ollut oikein tehokas viikko. Siis me kuvattiin Janskin kanssa. Toivottavasti kukaan ei saa... Mitä? Tsöppä. Pirkitta. Sä puhuit suomea. Mitä? Mua nyt vähän... Ei kun niin se piti olla. Aivan, sehän ei ollutkaan oikeasti ruotsalainen. Se vaan halusi olla ruotsalainen. Joo, se on jännä tyyppi kyllä. Tsöppä tsöppä. Joo, siis me kuvattiin Janskin kanssa ihan hirveän paljon diversitiä tuossa viikonloppuna. Ja niin kun, se oli jännää.
Siis oikeasti mä olin ottanut niin paljon sitä, että pääsen taas kuvaamaan sitä. Onko mä selvinnyt tästä hypystä ennen? No mua hakku, ehkä mä hakkaan tosta vähän tietä turvallisemmaksi. Sitä on niin pitkä matka tänne Ellun luokse. Ehkä mun pitäisi vaan tehdä niin, että mä katkaisen tässä. Hui, mä säikä, että mä kuolen tonne. Katkaisen tässä vaiheessa tämän nauhoituksen ja mä jatkan tätä, kun mä pääsen sinne Ellun luokse, että ei tarvitse kävellä, tai katsoa tätä, kun mä vaan kävelen ympäriinsä. Se on ehkä järkevintä. Ellu, saisiko oikeasti niin kuin korjata nämä reitit tänne sen luokse, koska tämä nyt on ihan naurettavaa, että tänne on aina näin vaikea mennä. Laitetaan tuohon. Joo, palataan sitten, kun mä oon siellä. No niin, vihdoin ja viimein mä oon pääsemässä tänne Ellun talon luokse. Siis oikeasti se on ihan hirveän vaikea toi reitti. Mä en ymmärrä, miksei sitä voi jo korjata, koska eihän tässä nyt ole mitään järkeä, mitä valittaa Ellulle siitä. Apua! Ylermi on ainakin täällä ihan paikallaan, ja Ellu näyttää olevan täällä. Juminun loitsu. Ahaa, olisihan minun nyt tämä pitänyt tajuta. Me keksimme sen kuomaseni. Ellu? Mitä sä puuhaat? Mikas, en huomannutkaan, että koputit oveen niin kuin kunnon vieraiden kuuluu tehdä. No anteeks! Mä ajattelin, että me ollaan jo niin hyviä ystäviä, että mä voin vaan tulla tänne, mutta siis... Mitä sä oikein höpisit tossa? Siis ensinnäkin mun pitää valittaa sua. Siis tänne on... Emme ole edes tehneet sinuttelukauppoja. Ja lainausmerkkikin siinä. Mitä sä nyt oikein höpisit? No hei, mä oon Vildeem. Eikö me voida jo niin kun, jutella ihan niin kun, nainen naiselle? Eikö se kuulosta syvältä? Laitetaan harkintaa. Aha. Mutta mun pitää nyt valittaa sulle. Mulla on ihan... Siis tänne on hirveän vaikea tulla. Siinä kestää ihan ikuisuus, että mä kiipeän tänne ja niinku toi tunneli on rikki vieläkin ja eikö sen vois nyt oikeasti niinku jo korjata, koska mua alkaa ärsyttää tänne tuleminen. Ellu, come on. Käy ostamassa loitsunevasta luuta itsellesi. No, myiskö ne mulle luudan, koska en mä oo kuitenkaan mikään noita tai... Luuta voisi olla mahdollisuus. Se voisi olla tosi kiva kyllä lennellä sillä ympäriinsä. Mitä sä luulet? Paljon semmoista maksaa ylipäätään? Vai mitä hajua? Jos pääsit livahtamaan sinne, jos et osaa taikoa, sinulla ei sinne ole asiaa. Okei. Mutta tätä pitää harkita. Yleensä noin 30 000 kultahippua halvimmat. Ei mua semmosia rahoja ole. Siis se konsta, joka mulle aina maksaa niin kuin niistä omenoista sun muista, niin se antaa ihan hirveän vähän kultahippuja mulle ja... Kotkot. No mutta siis... Mitä sä nyt oikein oot tehnyt täällä? Ihmiset on huolissaan susta ja sä oot vaan ollut jossain muualla. Minä olen viimeiset viikot selvitellyt tähän kanaan liittyvää arvoitusta. Röyhtäilin tässä samalla, anteeksi, olen sika. Ja minusta tuntuu, että olen vihdoinkin keksinyt ratkaisun. Kanaan liittyvä arvoitus. Kotkot. Okei. No, mikä ratkaisu? Siis mikä tämä niinku ongelma niinku ylipäätään tässä on? En ymmärrä oikein. Tuo kanahan on loihdittu, etkö muista? Ai niin, totta! Tämä ei olekaan niinku alkuperäisesti ollut kana, tai eikö se vähän niinku niin ole? Kot. Joo, okei. No siitä on niin kauan, kun mä oon jutellut tälle kanalle ylipäätään, niin anteeksi, mä oon unohtanut asioita. Mutta mikä tää niin kun juttu nyt sitten on? Mikä ratkaisu? Onko se niin kun keksinyt, miten se saa muutettua, tai... Olin tyystin unohtanut erään loitsun nimeltään Lumiluun loitsu. Okei. Noita Lumiluu oli kanafarmari, ja hänellä oli aivan upea puutarha. Olisit nähnyt ne siniorkideatkin, niin upean punaisia. Mitä ihme siniorkideoita ne on, jos ne on punaisia? Eikö ne ole yleensä sinisiä, tai... Niin mä ainakin kuvittelen. Ainakin se, minkä mä noudin silloin joskus, niin oli mun mielestä sininen.
Huo, ne ovat sinisiä vain nuorina. Okei. Anteeksi, en mä ole mikään niinku puutarhuri. Kyllä mulla jotain huonekasveja on, mutta nekin on semmosia, mitkä ei kuki ees. Niin en mä tiedä tuommoisia asioita. No, okei. Jatka eteenpäin vaan. Siis, mikä tää juttu on? Mikä se loitsu on? En ymmärrä kyllä. Oletko ikinä kuullutkaan mistään niin fantastisesta? Luminuun puutarhat loitsunevassa. Orkideoiden tuoksu oli kerrassaan lumoava, mutta myönnän, että se kanan kakan lemu oli hieman häiritsevää. Häiritsevää. Aivan, joo. Selvä. Mutta et uskoisikaan, jos kertoisin sinulle hänen taikapölyperunoistaan. Okei. Kermaan haudutettuja 3 teelusikallista suolaa ja ripaus sammakon silmä uutetta. Ellu, mitä sä nyt höpisit? Sun piti kertoa sitä lumiluun loitsusta. Ja hieman hänen keltaruusu vettään juoma. Ah niin, aivan. Kot. Ellu, nyt. Käyttäydy. Hän kehitti loitsun, jolla pystyy muuttamaan minkä tahansa elollisen olion kanaksi. Uskon, että sitä loitsua on käytetty tähän kanaan. Okei, no ei tässä ole mitään ongelmaa sitten. Siis, sä tiedät, miten toi on muutettu kanaksi, niin... eikö me vaan sitten... Miten se niinku toimii? Osaatko sä nyt muuttaa sen takaisin tai jotain? Oli vaikeaa löytää tietoa siitä, miten loitsu tarkalleen toimii ja miten sen vaikutukset saisi peruttua, mutta lopulta löysin tiedon loitsueeposten toisen osan 4. painoksen 5. luvusta. Montako osaa tuossa loitsueepoksissa oikein on, koska sua on näitä kirjoja kyllä aika paljon täällä. Hyvä kyllä, että oot löytänyt sen tiedon nyt sitten, mutta toi näyttää aika paksulta toi kirja. 350 761,5. Okei, no ihan hyvä, että se oli tuossa toisessa osassa se vastaus, eikä siellä niin kuin kolmannessa sadassa ihan sama. Mutta, no, tässä kerrotaan, että loitsu on peruttavissa vain, jos sama velho tai noita toistaa loitsun uudelleen samaan kohteeseen. Okei. Eli meidän pitää löytää se velho tai noita, joka sitten on muuttanut tämän niin kuin, oikeaksi, tai siis kanaksi. Näin on. No, tiedätkö sä, että kuka se on ollut sitten? En. Sitä tämä kana on kovasti yrittänyt kertoa minulle, mutta en puhu yhtä hyvin kanaa kuin lumiluu. Kot. Okei. Onko se... lumiluu jossain, että voitaisiko me mennä tapaamaan sitä, jos se osaisi puhua tälle kanalle. Voisiko se olla ratkaisu? Koska jotenkinhan tämä pitää... Lumiluu on menehtynyt ajat sitten. Tämähän nyt kuulostaa huolestuttavalta. No, sentään hänen puutarhansa ovat yhä loitsunevassa. Ehkä siellä voisi olla joku vihje. En tiedä, joku kanan kielen aapinen tai... vastaava. En tiedä. No, pitää yrittää selvitellä tuotakin, että miten se nyt niin kuin, toimii. Haluatko yrittää murtautua loitsunevaan? No, kai se oikeastaan kuulostaa aika hyvältä, jos se olisi niitä luutia mulle, mutta saisinko mä varastettua semmoisen? En mä ole kyllä mikään varas kuitenkaan. En tiedä. Mun pitää pohtia nyt tätä, että miten tää ratkaistaisi tää kanan arvoitus. Mutta niin, mitä oikeastaan edes teet täällä? En oikein jaksa uskoa, että tulit vain kahvittelemaan. Niin no, siis mä tulin ihan vaan sen takia tänne, että kun Tane oli hirveän huolissaan susta, että kun sua ei ole näkynyt niin kuin moneen viikkoon ja se pyysi mua käymään täällä, että jos mä niin kuin tulisin tsekkaamaan, että onko teidän kaikki kunnossa ja... Voi Tane, ehkä minun pitäisi tulla käymään tarkistamassa tilanne. Sujuvatko sotavalmistelut hyvin? No siis niillä on kyllä jotain katapultteja siellä, tai katapulttien rakennus meneillään, ja joku ilmeisesti yrittää... Suu on ruusu kädessä. Aivan. Siis yrittää
sabotoida niiden touhuja ja Konsta oli kaatanut kahvia niin kuin joidenkin dokumenttien päälle. Sabotoida, joo. Mä en tiedä, se on tuhottu ilmeisesti jotain asioita ja se aika epäillä, että siellä on jotain vakoojia tai muita vastaavia. En tiedä. Ehkä jotain pielessä. Mutta tämä voi olla ihan perussäätöäkin. Mua vähän epäilyttää se Konsta kyllä. Kun eihän Solkaaroni pitänyt tietää koko hyökkäyksestä. Niin, olisiko se Solkaaron, joka puuhailee jotain pahaa? Mutta tietysti siinä olisi kyllä jotain järkeäkin. Mutta toisaalta niin kuin, siis kai nyt Solkaaron olisi huomannut, koska siellä on niin kuin sotilaita koko kylä täynnä ja katapulttien rakennusta sun muuta, niin kyllähän se nyt ihan varmana huomaisi, että sinne ollaan hyökkäämässä. Ainakin uskoisin näin. Mitä tälle sun kissalle muuten kuuluu? Se näyttää murjottavan nurkassa. Minun on tultava laittamaan asioita järjestykseen. No on kyllä ihan samaa mieltä. Siis sua tarvitaan, Ellu, ja sä vaan hengaat täällä kirjojen parissa. Ei sillä kana, kyllä niin kuin, totta kai säkin oot tärkeä ja näin, mutta täällä on sota tulossa, niin kot. Joo. Ei mitään. Oota sä vaan siellä. Niin, Ellu. Mä kysyin sulta Ylermistä. Onko se ihan ok, koska se on aika hiljainen ollut tässä viime aikoina. Hän ei pidä vieraista. No, anteeksi, mä taisin tönästä sitä äsken tuossa vähän, mutta eihän mä enää mikään vieras ole. Siis otas vähän pihviä. Maistuuko pihvi? Ei. Anteeksi. Ei punaista lihaa. No, en mä tiedä. Mä oon koira-ihminen. En mä tiedä, mitä kissat syö. Mitä siihen pitäisi antaa? Mulla on leipä kyllä. Kelpaisiko se? Hän syö vain... Niin. Kanaa. Joo, ei mitään. Pysy sä vaan siellä. Okei, mut Ellu. Joo, kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että sun olisi nyt hyvä tulla tonne. Että eiköhän lähetä. Niin kun, miten me päästäisiin sinne niin kun, hyvin? Mene sinä edeltä. Tulen pian perässä. Et kai sä vaan hankit tälle Ylermille ruokaa. No, ihan sama. Ehkä mä sitten meeltä. Ei vitsi, mua aina pelottaa tää hyppäys. No siis tää pitää ihan oikeesti korjata tää reitti, kyllä mä teen jotain sen asian eteen, että tää reitti saadaan korjattua, kun ärsyttää tää, miten vaikeaa on aina mennä tonne. Mutta joo, ehkä mä voisin tehdä tässä välissä niin, että mä lopetan tän jakson tähän ja kävelen tuonne takaisin noiden tukikohtaan ja jos Ellu tulee sinne sitten seuraavassa jaksossa, niin päästään siitä hyvin jatkamaan sitten. Kiitos ihmiset, että katsoitte ja on aivan ihanaa, että te tykkäätte tästä sarjasta. Olisi ihanaa, jos te myös painaisitte sitä tykkäyspeukkua ja jos ette ole vielä tilanneet mun kanavaa, niin tilatkaa ihmeessä, koska sekin olisi aivan ihanaa. Nähdään ensi kerralla. Kiitos, että katsoitte ja moi moi!